Kokonaisvaltainen valmennus. Mitä se tarkoittaa ja minkälaisia osaamisvaatimuksia se asettaa valmentajalle? Oletko tällaisia kysymyksiä koskaan aikaisemmin ajatellut? Moi! Mun nimi on Ökö Heikkala ja mä olen tämän 36 viikon työpajoissa vastuussa oleva henkilö. Ja tällä videolla minä orientoin sinut hieman tämän viikon toimintaan, sisältöihin ja toimintatapoihin. No ensimmäisenä saatat kysyä, että miten tämä viikko hyödyttää sinua? Eli toisin sanoen, mitä tällä viikolla tehdä? Me tullaan tämän viikon aikana tutustumaan urheilijakeskeisen valmennuksen periaatteisiin sekä vähän pohtimaan, että minkälaisia osaamistarpeita tuo asettaa valmentajalle. Me tullaan tutustumaan valmennusosaamisen kehittymiseen ja, ja kansallisen kuin kansainvälisen valmentajakoulutuksen toimintaympäristöön. Ja sitten loppuviikosta niin Mennään vähän pidemmälle sinun henkilökohtaisen valmennuksen käyttöteorian luomiseen ja katsotaan, että millä tavalla me saadaan yhdistettyä nämä tämän viikon työpajoissa esille tulleet asiat yhdeksi kokonaisuudeksi ja miten sinä saat vietyä viereinen viedä ne Viikko näyttää tältä. Tiistain työpajoissa keskitytään ennen kaikkea suomalaisen valmennusosaamisen malliin, jota jatketaan sitten hieman pidemmälle valmentajien koulutuspoluissa keskiviikkona kun taas sitten torstain ensimmäisellä oppitunnilla mennään kansallisen ja kansainvälisen koulutusjärjestelmän puitteissa ja tutustua vähän olympiakomitean valmennusosaamisen verkostoon. Ja sitten se torstain viimeinen työpaja, niin suunnataan katsetta vähän tulevaisuuteen ja mietitään, että millä tavalla sinä saisit nämä tämän viikon sisällöt omaan käyttöteoriasi. Viikon työpajat sisältää aina ennakkotehtävän, joka on oppituntiaktiviteettiin tehty. Riippuen hieman noista työpajoista, niin neissä menee tunnista toista, vähän riippuen, että kuinka monta videota katsot ja, ja tota, kuinka paljon käytät aikaa, mutta vähintään tunti kannattaa varata aikaa. Mä pyrin ilmoittamaan semmoisen suurin piirtein ajan jokaiselle oppitunnille, mutta paranille niille aikaa. Oppitunneilla on ilmoitettu selkeä deadline, ja jonka jälkeen se palautus menee kiinni, eli, eli pysy, pysy deadlines. Materiaalissa on jonkun verran englanninkielistä matskua, joten, joten tota, jos kieli ottaa ongelmia, niin, niin ota kaveri mukaan, ja kaiken kaikkiaan muutenkin, niin voitte tehdä näitä tehtäviä sitten kaverin kanssa tai pienemmissä ryhmissä. Pyrkikää kuitenkin jokainen vastaamaan omat, omat vastaukset niihin oppituntityökalukysymyksiin, niin sitten mä ja me muut opettajatkin sitten pysytään kartalla vähän, että minkälaisia ajatuksia teillä on siinä sen oppitunnin aikana. Oppitunnissa on tällaisia verpejä kun tutustu, katso, selaa ja ehkä jopa tällainen kuin sisäistä. Näiden verbien tehtävä on vaan ohjata sitä, että minkä syvyystä osaamista haetaan kyseisellä tehtävällä. Eli jos siellä lukee vain, että tutustu tai katso, niin no stress, tota, katsokaa vaan materiaalia läpi ja sitten jonkun verran tulee sitten kysymyksiä niihin. Näitä tehtäviä ei arvioida, eli nämä on ennen kaikkea vain orientoivia juttuja tähän tuota, näitä oppituntia varten. Tässä on tämän viikon työpajojen osaamistavoitteita. Voit vaikka kohta pysäyttää videon ja, ja tarkastella niitä vähän tarkemmin. Ja näitä tuut sitten tuossa oppitunnin lopussa reflektoimaan vähän ja asettamaan omia tavoitteita. Nämä samat... samat Tämä dia löytyy myös sitten tuolta erillisestä tiedostosta. Joo, voit palata sitten myöhemmin. No, miten informaatio muuttuu osaamiseksi? Eli tämä on nyt tämän viikon ehkä tärkein tällainen pilo-opetussuunnitelma tai ajatus. Eli me pyritään kyllä teoriatietoja ja informaatiota jopa jollakin tasolla käytäntöäkin tarjoamaan työpajojen puitteissa ja oppituntien puitteissa sulle. Mutta oleellista on se, että millä tavalla tämä kaikki potentiaalinen tieto, muuttuu sulla käytännön tiedoksi, hiljaiseksi tiedoksi ja sitä kautta myös sitten ammatilliseksi kehittymiseksi. Tämä vaatii omaa aktiivisuutta, ryhmien ja opiskelijoiden välistä yhteistyötä. Ennakkotehtävät on tosi isossa roolissa, mutta mä oon vakuuttunut, että tästä tulee mielenkiintoinen kokonaisuus. Ei muuta kuin Chemi tälle viikolle ja nähdään työpajoissa. Moido!